Tervetuloa tänne Kulttuurin mielipide tiedelehtien osastolle Helsingin kirjamessulla. Minä olen Voimalehden kustantaja ja teatteritoimittaja Tuomas Rantanen, ja tämä haastattelu julkaistaan myöhemmin nauhoitettuna toimittamassani Teatterin politiikkaa -podcastissa. Ja meillä on aiheena Rosebud Booksin julkaisema Sota näyttämöllä -tietokirja. Ja koko nimi kuuluu näin: Sota näyttämöllä, esityksiä sodasta suomalaisissa teattereissa 1921-2024. Ja toisena vieraana meillä on täällä Maria Silde, joka on siviilissä teatteritutkija ja esitystaiteilija, kriitikko ja opettaja. Tervetuloa, Maria. Kiitos. Ja toisena vieraana Aalto-yliopiston elokuvataiteen laitoksen työelämäprofessorina toimiva Outi Lahtinen. Tervetuloa, Outi. Kiitos. Ja sä oot ehtinyt varmaan tehdä teatteri- ja elokuva-alalla aika paljon muutakin, mä veikkaan. No olen kyllä, joo. Enemmän sillä alalla, teatterialalla. Kyllä, kyllä. Teatteri ja elokuva oikeastaan aika kiinnostavalla tavalla lomittaisia taideteoksia. Mä oon itse toimittajana seurannut molempia, mutta jotenkin tämä teatterin luonne taiteena kiehtoo mua aivan erityisesti. Mä halusin teiltä kysyä heti alkuun, että minkä takia teistä teatteri on niin tärkeä taidemuoto? Mikä siinä teitä viehättää? No näin nopea vastaus on se, että teatteri on aika ruumiillinen. Teatteri on ruumiillinen taidemuoto, mikä ainakin itseäni kiinnostaa. Ja ehkä jos ajattelen kanssa niin vaikka tätä kokoelmaa, niin teatteri on myös tämmöinen tietynlainen niin kuin muistin arkisto ja repertuaaria, ja siinä mielessä myös semmoinen niin kuin mediumi, joka pystyy hyvin käsittelemään kollektiivisia asioita, kuten sotaa, kollektiivista traumaa, sen muistiperintöä ylläpitämään, sitä varjoimaan, sitä tuomaan erilaisia näkökulmia siihen. Ja sitten teatterissa tunkee se ympäröivä yhteiskunta ja sen kulloisetkin ilmapiirit ja asiat aina väkisinkin sisään, sekä tekijöiden että katsojien kokemusten kautta. Just. Mitä sä ajattelet? No ihan samanlaisia asioita. Mulle kanssa se teatterin kehollisuus on tosi tärkeää, että siellä on sekä esiintyjien kehot että sitten katsojien kehot, myöskin katsojien kehot toinen toisillensa on läsnä. Sama, että se nykyhetki, missä sitä esitystä katsotaan, on ympäröi meitä kaikkia siinä samassa tilassa olevia. Ja sitten mä lisäisin tuohon vielä niin kuin verraten elokuvaan sen, että teatterissa, kun mä olen teatterissa katsojana, mä saan itse valita mun katsomiskulmani tai sen, että minne mä katsettani suuntaan. Elokuvassa, televisiossa se katseen suunta, näkökulma valitaan mulle ja muu leikataan pois. Mä nautin todella paljon siis siitä, että mä saan itse ohjata ja suunnata katsettani. Ja teatteri on mulle ennen kaikkea niin kuin ajattelemisen paikka. Mä menen teatteriin ajattelemaan niitä ajatuksia, niin kuin mulle syötetään jotakin. Mutta sitten mä jatkan siitä itse omin aivoin, omin ajatuksiin. Ihan samoja kokemuksia. Just se ajatus myös siitä semmoista vuorovaikutteisuudesta on tietenkin toinen kuin sen kuolleen kankaan kanssa. Vaikka kankaalla näkisi minkälaisia tunteita ja niihin eläytyisi, niin teatterissa tai tanssissa tai nukketeatterissa tai esitystaiteissa, kaikissa niissä, niin se on se katsoja koko ajan aktiivisessa vuorovaikutuksessa sen ympäristön kanssa. Mutta hei, mennään tähän kirjaan vielä lähemmin. Tässä esipuheessa kerrotaan, että tämä kirja sai alkunsa, kun pitkällinen rauha-aktivisti Ilkka Taipale kohtasi professori Pirkko Kosken, jonka muuten piti olla täällä ennakkotietojen mukaan, mutta Pirkolle tuli este. Valitettavasti ei ole paikalla, mutta meillä on täällä kyllä pätevät kirjan tekijät paikalla, nyt, joiden piti muutenkin olla. Meitä nyt on täällä yksi vähemmän. Mutta niin tai näin, niin Pirkko Koski ja Ilkka Taipale olivat keksineet yhdessä tämän ajatuksen, ja Pirkko oli sitten ryhtynyt kokoamaan näitä aineistoja ottamalla yhteyttä tutkijoihin, joiden tiesi käsittelevän omissa hommissaan näitä asioita. Mutta sä voisit teoksen toimittajana, Maria, kertoa tätä tarinaa, vähän laventaa sitä, että miten se sitten lähti liikkeelle sen jälkeen, kun se Pirkko oli suhun yhteydessä, ja miten tämä kirja niin kuin kaiken kaikkiaan ryhmittyi tähän lopulliseen muotoonsa. Aivan. Tosiaankin Pirkko kokosi tähän teatterin tutkijoista tämän kirjoittajajoukon, ja osalla näistä tutkijoista oli jo tätä tutkimusmateriaalia olemassa kyseisestä asiasta aiemmista tutkimuksista. Ja
itse asiassa kirjoittajat kirjoitti aika lailla juuri niistä aiheista, mistä he halusivat kirjoittaa. Että tämä aika niin kuin luontevasti sitten lopulta rytmittyi sillä lailla, että hän tuli niin kuin yhtäällä niin kuin kronologinen järjestys, eli lähdetään sieltä sisällissodan esitysten käsittelystä ensimmäinen artikkeli käsittelee nimenomaan sisällissodan muistovuoden esityksiä. Jo se muistovuoshan siis poiki valtavan määrän uusia esityksiä 2018. Sen jälkeen siirrytään 20-luvulle, sitten 50-luvulle ja sen jälkeen sitten nykyesityksiin, joita analysoidaan sitten erilaisista näkökulmista. Ja sitten lopuksi vielä tein muutaman taiteilijahaastattelun, jolla pyrittiin niin kuin syventämään vielä niitä joitain teemoja, mitä kirjoissa on. Toinen käsitteli ylipäätänsä väkivallan esittämistä, jos vielä ajatellaan tätä ruumiillisuusteemaa, niin ennen kaikkea, että mitä väkivallan esittäminen tarkoittaa niin kuin näyttelijälle ja näyttelijän kehon kannalta, koska sehän on kuitenkin, keho ei välttämättä tee niin suurta eroa siihen, että onko kyse niin kuin fiktiivisestä väkivallasta vai todellisesta väkivallasta. Joo, se haastattelu, joka liittyy vielä tähän Juho Mantereen ohjaamaan Tuntemattomaan sotilaaseen, josta on oma artikkelinsakin tässä koko kirjassa, niin on siinä mielessä tosi kiinnostavaa, että siinä niin kuin näin uuden polven teatterin tekijät kuvailee just miten he ovat käsitelleet tässä työprosessissa sitä väkivallan näyttämöllistämistä. Siinä näkyy mun mielestä tosi vahvasti se perinteen ero, että vanhemman polven näyttelijät, jos muistetaan turkkalaisuuden aika, oli niin fyysistä, että siellä niin kuin oikeasti ihmiset oli tarkoituksenmukaistakin, että kärsittiin, tai ainakin tekijöiden mielestä tai sen diskurssin mielestä, kun taas tässä tulee hyvin ilmi, miten Mantereen ohjauksessa niin oikein porukalla mietitään, että millä tavalla tämä juttu kulkee niin, aivan, että itse tekeminen ja se näyttämöllistäminen ja siihen harjoittaminen niin ei tunnu pahalta. Oliko tämä sulle yllätys tai mitä sä koit sitä haastattelua tehdessä? Ehkä se suurin yllätys, tai jos ei ole, en mä tiedä oliko se yllätys, mutta ero tietenkin aiemmin vuosi on just tämä, että kuinka paljon ne tekemisen käytännöt on muuttunut, kuinka paljon otetaan huomioon esiintyjän ruumis, esiintyjän kokemus ja miten sitä edistetään, semmoista ilmapiiriä, missä kaikkien ääni tulee kuulluksi ja myöskin ne vaikeat kokemukset, jos niiltä harjoitusaikana tai esitysaikana on, niin ne otetaan heti käsittelyyn. Tämä on tietenkin semmoinen valtavan suuri muutos siinä käytännössä, mitä on tapahtunut tekemisen käytännössä viimeisen 10 vuoden aikana. Ja just tämä ohjaajan suhde näyttelijöihin on tuntunut muuttuvan tosi paljon. Et kun itse haastattelen varsinkin siihen Teatterin politiikkaa -podcastiin paljon ohjaajia ja näyttelijöitä, niin mä huomaan, että sillä saralla niin kuin ollaan tosi sensitiivisiä niin kuin juuri sen näyttelijäinstrumentin kanssa, siis sekä kehon että mielen. Että ei millään muotoa yritetä niin kuin hajottaa ihmisiä, vaan päinvastoin saada sieltä kaikki potentiaali tulos niin, että ihmiset voi niin kuin mennä sinne äärirajalla omilla ehdoillaan. Ja se on mun mielestä niin kuin tosi hienoa kehitystä alalla. Kyllä. Ja me puhuttiin tässä nyt jo Tuntemattomasta ja mainittiin, että historia tässä kirjassa ulottuu sisällissodan aikoihin ja sen tuottamiin meidän sotakuviin ja traumoihin, mutta kyllä tämä menee vähän kauemmas. Nimittäin Outi, sun artikkelissa oikeastaan puhutaan antiikin ajoista ja siitä, kuinka kuvataan antiikin väkivaltaisia kohtaamisia ja muita. Tosin siinä on niin kuin viitepisteenä toisenlainen näytelmä, joka on ollut aika äskettäin Kansallisteatterilla. Kerro vähän tästä sun artikkelista. No joo, mun artikkeli on ehkä vähän toista sorttia kuin muut, jotka aika paljon keskittyy siis historiaan ja Suomessa tehtyihin suomalaisia sotia käsitteleviin esityksiin. Mun lähtöpisteeni on Kansallisteatterissa esitetty Carol Churchillin näytelmä Surma, Kill, alkukielisenä englanniksi. Ehkä täytyy kertoa tästä esityskokonaisuudesta sen verran, että siinä oli kaksi Carol Churchillin, brittiläisen näytelmäkirjailijan näytelmää. Ensin oli Surma, joka on lyhyt, sitten sen jälkeen oli sanantuoja. Se oli siis tämmöinen kahden näytelmän ilta. Mä jäin hiukan koukkuun siihen
surmaan aluksi. Tilanne maailmassa oli siis siinä vaiheessa, kun tämä esityskokonaisuus tuli ensi iltaan, että reilu kuukausi sitten Venäjä oli hyökännyt Ukrainaan. Ja tämän tilanteen kanssa mä istuin siellä katsomossa sitten ja katsoin esitystä, jossa vyörytetään sanaa tappaa, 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 tappaa. Carol Churchill on hyvin, hyvin tämmöinen voimakas, omaperäinen näytelmäkirjailija, jolla on aina yhteys, jonka näytelmissä on aina yhteys yhteiskuntaan. Ja on feministi ja sosialisti julkilausutusti ja ne näkyy mun mielestä myöskin näissä näytelmissä molemmissa. Sä kuvaat tässä sitä näytelmää ja siinä on niin kuin aika raju lähtötilanne, että siinä niin kuin H.P. Björkman omalla mahtavalla näyttämäkarismallaan karismallaan esittää jumalia ja sieltä kertoo erilaisia tarinoita ja sitten siinä on täysin mykkä ihmiskunta, joka esittää pieni lapsi, joka läträää mustikkakeitolla. Ja tämän asetelman niin kuin tietynlainen syvällinen jännite liittyy siihen, että mitkä voimat oikeasti ihmisiä ajaa tekemään niitä veritekoja, eikö vaan? Kyllä. Ja se perspektiivi on hyvin selvä. Se kaikki teksti on jumalilla, mutta jumalat muistuttaa aina välillä, että me jumalat olemme ihmisten keksintöä. Ja kyse on koko ajan siitä, että kuka tai mikä ajaa tekemään näitä veritekoja. Yhtäkään henkilöä siellä ei mainita. Yhtäkään näistä jumalista ei mainita, tai jumalista tai ihmisistä tai puolijumalista ihmisten ja jumalten väliltä ei mainita nimeltä, heitä pystyy sieltä sitten tunnistamaan ainoastaan sen mukaan, että kuka kenetkin tappaa tai kuka tulee kenenkin tappamaksi ja millä tavoin. Ja se on hyvin, hyvin, hyvin keskittynyt näytelmä. Varsinkin tämmöinen kroniikka, mutta siinä on nämä viittaukset antiikin teatteriin, mitkä sä tuot siinä tekstissä itsekin vahvasti esiin, niin ne nousee sieltä. Ja nimenomaan, niin, sulla on siinä todella mielenkiintoinen ja jännittävä tulkinta Oidipus-kompleksin kääntämisestä. Haluatko sä kuvata sitä? No joo, mun ajattelu lähti siitä vähän sitten kuleksimaan nämä henkilöt, jotka siellä tappavat toisiaan siinä Churchillin näytelmässä, eivät ole Oidipuksen tarinasta, Oidipuksen myytistä, vaan pikemminkin Oresteja trilogiasta ja siitä taaksepäin ja eteenpäin. Mutta Oidipus tuli mun ajattelussa mukaan sen takia, että Oidipus on varmaankin se myytti, joka me tunnetaan nykypäivässä kaikkein parhaiten, kaikkein selvimmin. Ja elää muun muassa freudilaisen tai psykoanalyysin Oidipus-kompleksissa ihan, tai mun näkökulman mukaan tulee myöskin sieltä ihan arkipuheeseen asti. Mä ryhdyin sitten vertaamaan niitä Churchillin käyttämiä myyttejä ja Oidipus kompleksia nimenomaan freudilaisena tulkintana ja rupesin googlailemaan psykologian Oidipus-kompleksidiskurssia nykyaikaista ja törmäsin sellaiseen psykiatrian väitöstutkimukseen, missä puhuttiinkin Oidipus-kompleksin sijaan tai sen rinnalla Laios-kompleksista. Mä hyppään suoraan niin kun tähän finaaliin. Mun mielestä se kiehtova ajatus on siinä, että on totuttu ajattelemaan, että poika tai lapsi haluaa tappaa isänsä tai vanhempansa, miten se nyt sukupuolitetaan, freudilaisittain se menee vähän turhan niin kuin patriarkaalisesti, mutta niin tai näin, niin tässä teoriassa, mihin nyt viittaa tämän sodankäynnin osalta, niin siinä voikin olla niin, että se isä haluaa tappaa ne lapsensa, ja johtopäätökset tähän aikaan liittyy jopa siihen, että niin kuin ehkä
Pidipuksen tavoitteet on koko ajan ystävällismieliset, hyväntahtoiset, parempaan pyrkivät, mutta Laius tappaa ihan tahallaan. Kyllä, kyllä. Ja, tai yrittää, siis yrittää lapsen surmaa. Mutta niin sitten se rinnastus tulee siitä, kun verrataan sitä, kun mä aloin sitten verrata sitä siihen Orestejan taaksepäin kulkeviin, joka lähtee siis Tantaloksesta, puolijumala Tantaloksesta, jolle hän on kutsunut jumalat kylään ja hän miettii, että mitäs huikeeta hän tässä nyt kehittäisi näille päivälliskutsuille ja päättää valmistaa oman poikansa Pelopsin jumalille päivälliseksi. Nämä on aika rankkoja nämä vanhat kreikkalaiset tragediat ja jännittävää, miten paljon niistä löytyy yhtymäkohtia. Ylipäänsä tähän aikaan edelleenkin niitä sovitellaan. Mä oon tänä vuonna tai ihan muutaman vuoden sisään nähnyt useampia esityksiä. E.L. Karhun tämä eri oppis perustui tähän Medejan päälle -kirjoitukseen. Sitten mä näin teatteri Telakalla semmoisen Salon Teija Ores, joka on nimenomaan tähän Oresteijan perustuva tietenkin. Ja siinäkin kyllä pantiin tehosekottimien kaikki ne ja lopulta ryystettiin. Me syötiin ne kaikki lapset siinä niin kuin sitten ikään kuin kuvanollisesti siinä esityksessä. Milo Rau, joka vieraili meillä Espoon kaupunginteatterissa aivan upea dokumenttiteatteriesityksen osalta, oli Antigone Amazonilla, jossa se myytti oli niinku rakennettu vielä jollakin lailla kuvastamaan meidän niinku länsimaisen niinku sivilisaation suhteita muihin sivilisaatioihin ja kaikkiin tämän tyyppisiä asioita. Sanokaa molemmat, kun paljon seuraatte teatteria, että mikä tämä antiikin, miten ne on onnistunut niinku käsittelemään niinku niin isoja asioita, jotka resonoi tässä päivässä ihan sellaisenaankin ja hiukan sovellettuna? No, mä voisin hyökätä tähän ensimmäisenä ja sanoa siitä, että antiikin Kreikassa teatteri oli yhteiskunnallinen keskustelu. Ja se liittyy olennaisesti siis demokratiaan. Demokratiaa toteutettiin antiikissa näyttämöllä ja katsomossa. Ja mun mielestä mä oon tätä jossain vaiheessa oikein kiihkeästi ajattelin, että näyttämöllä pitäisi tässä hetkessä esittää tosi paljon antiikin draamoja tai niiden versiointeja nimenomaan sen takia, että demokratia on jokseensakin kriisissä ja pulassa ja vaikka missä. Ja nimenomaan varmaan sota viime kädessä kaikkein vahiten uhkaa demokratiaa, vai mitä sanoo kirjan toimittaja? No, varmasti juuri näin. Mulle tulee vielä mieleen tuosta, mitä sanoit Outin antiikin myyteistä ja kysyit, että minkä takia ne vielä yhä tänä päivänä on, niin antiikki on niin merkittävä lähde meidän niin kuin teatterissakin ja esityksissä. Niin kyllä mä ajattelin, että meidän se ehkä ajattelun perinne kaikkinensa, filosofinen perinne, se lähtee sieltä antiikista. Ja tavallaan se, me ollaan tietyllä lailla niin kuin pääsemättömissä siitä ajattelusta ja perinteestä. Ja se näkyy toki myös siellä teatterissa. Et se on niin kuin iso kuvio, mikä siinä sieltä juontuu meidän kulttuuriin ja meidän kulttuuriseen olemisen tapaan ja ajatteluun. Kyllä, ja mitä tuossa alkuunkin todettiin, että teatteri on just se taidemuoto, jossa niin kuin meidän omat kehot kohtaa esiintyjien kehot ja yhteisöllisesti siellä niin kuin reflektoidaan sitä samaan aikaan kokemamme yhteiskunnallisuuden keskellä. Että nyt kun me kerrotaan vaikka tarinaa väkivallasta, niin kaikki tämä ympärillä oleva sota, niin kuin Ukrainan sota tai mitä tapahtuu Lähi-idässä, niin kaikki nämä sotakuvastot niin kuin peilautuu siihen teokseen ihan väkisinkin. Kun me nähdään teatteriesitystä jostain sisällissodasta, niin me tavallaan kommunikoidaan oman kansallisen historian kanssa, mutta me myös mietitään, miten me suhtaudutaan väkivaltaan tänä päivänä tässä yhteiskunnassa, eikö vaan? Se on just näin, että se on tavallaan meidän takaraivossa tämä niin kuin tilanne koko ajan, ja tarkoitan nyt esimerkiksi sitä, että meillä on jälleen niin kuin sota Euroopassa. Mä kävin keväällä Teatertreffenissä katsomassa useampia esityksiä, ja ne jotenkin löyhästi liittyi tähän Euroopan tilanteeseen, ja kieltämättä kaikkia esityksiä tuli katsottua tämän niin kuin tietoisuuden läpi, että se on, niin kuin, se on meidän kehoissa, se on meidän tavoissa havaita maailmaa.
Ja pari teosta, jotka mainitaan, tai tekijä ainakin tässä kirjassa, toinen oli just tämä Juho Manteri, mä haastattelin häntä siitä Tuntemattoman tekemisestä, niin hän kertoi, että niinku tavallaan tuli kriisi siinä prosessissa, kun yhtäkkiä alkoi ne sotatoimet siellä Ukrainassa, että voiko he nyt tehdä tätä. Että se kesti hetken aikaa, että tekijät niin kun löytää sen suhteen siihen muuttuneeseen maailmantilanteeseen. Toinen oli Hanna Kirjavainen, joka mainitaan vähän muiden teosten tekijänä tässä kirjassa. Niin hän oli tekemässä sellaista Marian ilmestys-nimistä näytelmää, Hevosen muistelmat tai jotain muuta oli alaotsikkona. Ja se kertoi siis nimenomaan mitä niin kun, Inkerin suomalaisille tapahtuu Stalinin aikaan nämä paikalliset vainot ja muut. Ja sitten tämä Neuvostoliiton, tai anteeksi Venäjän nykyinen toiminta resonoi niin vahvasti, että siinäkin kohtaa oli jouduttu miettimään, että mitä ihmettä tehdään. Mutta sitten se löytyy nopeasti, kun oikeasti tutkija herkästi rupeaa miettimään, että mitä tämä aineisto on. Niin kyllähän niin kuin teatterin tekijät niin kuin pääsee kärryille siitä, että sä voit kertoa sen tarinan kautta myös jostain muusta. Aivan. Mulle tulee mieleen vielä tuosta semmoinen, mikä ei suoranaisesti nyt liity tähän niin kuin tämän hetken niin, eurooppalaiseen tilanteeseen, vaan ylipäätään siihen, miten esimerkiksi elokuvat ja niiden kuvat ja teatteri ja teatterin kuvat sekoittuu tietynlaiseksi muistijälkien kasaumaksi, niin kuin tässä artikkelikokoelmassa Julia Pajunen kirjoittaa Tuntemattomasta sotilaasta. Eli itse asiassa, kun me katsotaan Tuntematonta sotilasta, niin me katsotaan siinä monenlaisia kuvia samalla kertaa, koska ne ovat osa meidän niin kuin, mielen maisemaa. Ja nimenomaan, kun Tuntematon on sellainen ikoninen teos, jos pitää yksi tämmöinen kirjallinen teos, jossa suomalaiset omaa suhdettaan sotaan pohtii, niin tietenkin tämä Väinölinnan homma on niin kuin vähän tämmöinen kansakunnan kaapin päällä oleva, joka on siis kuningaslaji jossain määrin teatterin tekemisessäkin, että kun tulee tiettyyn vaiheeseen teatterin tekijät, niin pitää tämä teos nyt jotenkin tehdä. Ja me tiedetään, että elokuva on kuvattu 3 kertaa ja siihen on aina satsattu tosi paljon, kun tuntuu siltä, että koko suomalainen itsenäisyyskäsitys jotenkin peilautuu sitä kautta, mikä on hirveän paradoksaalista, että silloin kun se kirja tehtiin, niin silloinhan se nosti kauhean kohun, koska se ei kohdellut silloisen kaanonin mukaisesti sitä kuvaa, mikä meillä niin kuin suomalaisten sotilaiden historiasta on. Että tämä on musta niin kuin metkaa. Julia kertoo myös tästä, niin kuin, että miten siinä omassa artikkelissaan just, että jotkut asiat tuntuu siltä, että niin kuin ne ikään kuin ei aukea vieläkään ihan, esimerkiksi vaikka tämä sukupuolten kohtaaminen, vaikka siinä näytelmässä ajatuksena oli se, että ensemble on puoliksi miehiä ja naisia, 4 tehtiin se produktio, todella kiinnostavia juttuja. Mitä tämä herättää teissä kaiken kaikkiaan, vaikka Tuntematon sotilas ja sen käsitteleminen teatterissa? Haluatko sinä vaikka, Marja, sanoa, että olet toimittanut sitä kirjaa, niin mitä sinä tuumailit siinä lukiessa sitä Julian kirjoitusta ja haastatellessa näitä tekijöitä? No mun mielestä Julian kirjoitus on erittäin mielenkiintoinen. Julia lähtee kysymään, voiko Tuntematonta sotilasta tavallaan niin kuin lähestyä pasifistisena eleenä ja pasifistisena teoksena. Ensin Tuntematon sotilasromaania tai sotaromaania ja sitten myöskin erilaisia teatteri- ja elokuvaversioita. Ja hänellä, niin kuin sanoin, niin se kysymyksen asettelu on kriittinen, mutta tässä en avaa enempää, koska on mielenkiintoista, että luette sen, miten Julia vie eteenpäin tätä kysymystä. Se kuitenkin liittyy myös siihen, että nämä Tuntemattoman sotilaat on meidän tässä kansallisessa kuvastossa eräänlaisia sankareita, ja se saa hänet juuri kysymään, että onko tämmöinen pasifistinen tulkinta väite semmoisesta edes mitenkään mahdollinen samanaikaisesti sankarimyyttien kanssa. Joo. Nyt mä sain tuolta merkkejä, että kohta pitää ajaa alas keskustelua, mutta mun pitää vielä teiltä kysyä, kun te edustatte erilaisia näkökulmia esittävään taiteeseen ammatillisella historian puolesta, mutta nimenomaan tämä teatteritutkimuksen tai esittävän taiteen tutkimuksen tämänhetkinen tilanne ei ole kauhean hyvä. Et me resurssoidaan aika paljon esittävää taidetta, toki tulevina vuosina voi olla, että leikkaukset ovat kamalia ja sen seuraukset ongelmallisia, mutta mitä te tuumaatte siitä, että kyllähän tätä niin kuin tuotettua aineistoa, joka usein hyvin syvällisesti käsittelee niin kuin meidän identiteettiä ja ymmärryskykyämme, niin miksi sitä tutkitaan niin vähän? Tai miksi sitä tutkimusresurssit ovat niin heikkoja? Meillä on tällä hetkellä niin kuin yksi professuuri tyyppisesti. Nyt saa käyttää palopuheita tämän edestä, että niin kuin tutkimukselle lisää resursseja. Mä olen siis miettinyt tätä kyllä todella paljon, mutta en kyllä... En ole kaikesta pohtimisestani huolimatta
ei ole mitään kunnon vastausta antaa asiaan, ei siihen, että miksi asiat ovat näin heikosti, tai siihen, että miten ne saataisiin paremmaksi ja miten se perustella. Mun mielestä mä ajattelen teatterin tutkimuksen, kaiken taiteen tutkimuksen osana humanistista tutkimusta, ja mä ajattelen kaiken tämän niin kuin kokonaisuudessaan humanististen alojen kysymyksenä. Ja silloin, jos tutkimusta sinällään mietitään niin kuin numeroina sarakkeissa, niin humanistinen tutkimus ikävä kyllä helposti häviää. Mutta mun mielestä, jos ajatellaan sitä laatua tai mitä sillä tutkimuksella voidaan saavuttaa, myös teatterin tutkimus siinä osana, niin mun mielestä tarpeellista olisi hahmottaa se, että meidän pitää reflektoida meidän omaa toimintaamme ihmisinä. Ja humanistinen tutkimus on nimenomaan tätä. Me katsotaan, miten ihmiset toimii erilaisissa ympäristöissä. Teatteri on mun mielestä erityinen paikka sille, koska teatterin näyttämölle voidaan pistää mitä tahansa. Me voidaan käsitellä mitä tahansa inhimillisyyden aluetta teatterissa ja pohtia sitä niin kuin monista näkökulmista ja hankkia sillä tavalla sellaista objektiivisuutta siihen katseeseen, että se on tärkeää meidän ajattelulle, se on tärkeää meille, miten me toimitaan ihmisinä keskenämme toisillemme. Tämän kanssa on ehdottoman helppoa olla samaa mieltä. Ihan vihoviimeinen kysymys vielä kirjantoimittaja Marja Sildelle tähänkin liittyen. Mitä sä toivot, että tämä kirja ihmisille antaa, kun ne lukee? Mä oon lukenut tämän ja mä suosittelen sitä mielellään. Mä sain siitä tosi paljon ajatuksia siihen työhön, mitä itse teatteritoimittajana teen. Mutta Marja, mitä sä haluaisit sanoa niin kuin tekijöiden puolesta? No ehkä mä nyt, jos mä jatkan vielä mitä Outi puhui tuosta, niin toivoisin, että tämä niinku valottaisi sitä, miten äärettömän monipuolista teatterin tutkimus on ja miten monipuolisia aukkoja ja ikkunoita se avaa, paitsi siis teatteriin ja teatterin traditioon ja sen kykyyn, teatterin kykyyn käsitellä asioita, mutta myös semmoisia aukkoja, joista pystyy kurkistamaan minkä tahansa niinku vuosikymmenen, mitä tässä käsitellään, niin historiaa ja yhteiskunnallista valtiollista todellisuutta ja sen vaikutusta teatteriin. Kiitoksia, kiitoksia. Tähän on hyvä päättää. Kiitos Pirkko. Ja ei ole Pirkkoa, mä kiittelen, vaikka Pirkkohan ei täällä edes ollut paikalla. Mä olen kirjoittanut tämän Flabaan, mutta kiitos mekin Outi. Mekin kiitämme Pirkkoa. Pirkko on tehnyt tosi hyvän työn tähän. Kaksi artikkelia ja koonnut tämän koko jutun. Mutta kiitos Outi ja kiitos Marja ja kiitos yleisölle. Ja varmaan tekijät mielellään signeeraa tätä teosta tuossa takana, jos haluatte ostaa sen. Ja näin. Ja tämä keskustelu on myöhemmin kuunneltavissa myös Teatterin politiikkaa -podcastista, joka löytyy Spotifysta ja Voimalehden nettisivuilta, niin kuin yli 90 muutakin jaksoa itse asiassa. Mutta tämä on tärkeä aihe tässä ajassa, tämä sota, ja niin kuin sanottu, teatteri vääntyy moneksi. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos.